Sauli ja Niko, juuri äsken julkaistiin tietoa, että te saatte oman ohjelman Subille syksyllä 2008. Mikä juttu tää oikein on? No sen nimi on Sauli ja Nikon parhaat pätkät, että maailmalta tulee paljon pätkiä, sieltä valitaan kaikkea, mistä tulee kyllä varmaan myötähäpeen tunne aika suuri ja kaikkea, siinä on varmaan piilokamerapätkää ja näin, että erilaisia pätkiä, että saattaa tulla niinku meidän omiikin pätkiä sinne, mutta siis silleen, että tällainen hauska tällainen ohjelma tulossa. Me juonnetaan siinä välissä ja varmaan päällekin, jos ei se... Niin, että jos on jotain huonoja klippejä siellä, niin saatetaan kyllä tehdä. Mutta mehän ei oteta niin, ei oteta. Me valitaan parhaat. Mutta jos on se hirveän myötähäpeä ohjelma tai tommoset klipit, niin sitten me niinku tehdään siitä hauska. hauska. Sitten on asialle jotain. Niin. Me ollaan periaatteessa ohjelmassa niinku juontajina ja sieltä tulee klippejä niinku maailmalta, mitkä on sitten, ettei ole periaatteessa tämmöisiä hauskat kotivideot, klippejä, mutta siis ylipäätänsä kaiken näköisiä klippejä. Et saattaa olla piilokameraa, sun muuta siellä, mutta sitten me ollaan siinä aika pitkälti, niin saatetaan juontaa vähän sen niin päällekin, että jos nyt käy silleen vähän puuduttavaksi, niin sitten tehdään siitä niin hauska siitä. Voi olla, että siinä, ainakin kun meidät tuntee, niin siinä voi tulla jotain hauskoja juttuja meiltäkin sitten välissä, mutta se jää nähtäväksi. Niin. Eli te paikkaatte muiden tekemät huonot videot. Ja mehän tehdään sitä, olisiko vaikka 200. Unohdetaan klipit johonkin ja tehdään 200 ne klipit sitten.